Tässä videossa verrataan, miten Spike, EV3, Inventor ja Vex sopivat Sumo-sarjaan. Rakensin 4 erilaista robottia, joiden akseliveli oli täysin samaa. Sumo Inventor painoi 900 grammaa ja neliveto oli toteutettu 2 pienellä moottorilla ja hammasrattailla. Sumo Spike painoi noin 900 grammaa ja tässä neliveto oli toteutettu 2 isolla moottorilla ja hammasrattailla. V3 Sumo painoi 904 grammaa ja tässä neliveto oli toteutettu 2 isolla moottorilla ja hammasrattailla. Sumo Vex painoi 850 grammaa, josta suurin osa koostui pelkästään moottorista, renkaista ja keskusyksiköstä. Värisensorilla robotti lukee ja seuraa viivaa sekä pysyy Sumo-alueella. Ultrasensorilla robotti havaitsee vihollisen ja työntää sen pois alueelta. Spike- ja Inventor-sarjasta löytyy isot kehykset ja pohjalautta, mihin on helppo kiinnittää moottorit ja muut osat. Neliveto rakentamiseen tarvitaan enemmän hammasrattaita kuin näistä sarjoista löytyy. Kannattaa kerätä iso varasto. Sumo-robottiin voi upottaa jääkiekkoja, että maksimipaino saavutetaan. Vetokisa oli aika tasaista vääntöä. Näistä 4 roboteista EV3-robotti oli voittaja. Kaikista sarjoista saa siis rakennettua aika hyvän Sumo-robotin.